Eli hallitukselle on nyt vaan vinkki, että ehkä huonoja päätöksiä ja ajakaa Suomi ihan raunioiksi, niin sitten me voidaan rakentaa se uudestaan. Paljon rahaa on tarpeeksi. Äh, niin. Tervetuloa Suomen sijoittajakansa. Jälleen kerran uuden sijoituskästijakson pariin ja täällä puolella studiota tuttuun tapaan Meika Mandoliini eli Kevin Van Dessen tervetuloa munkin puolesta vieressä höpisee Teemu Liila. Ja siellä vieraan penkillä tällä kertaa Helsinki Capital Partnersin salkunhoitaja Pasi Havi ja mahtava saada sut oh, Kiitos kutsusta, mukava olla teidän vieraana täällä. Tervetuloa Pasi munkin puolesta. Meillä on nyt silleen, että alkuun tulee lämmittelykysymyksiä, sitten me hypätään tuohon niinku salkunhoidon pariin teidän mielenkiintoisiin strategioihin HCP, miten te sitä toteutatte, ja sitten Suomi vs. Viro keskustelu vielä loppuu. Tiukkaa Mut... settiä. Kyllä. Ja hei, itse asiassa nyt pakko tähän kohtaan vielä heittää, että ö, Pasi on tullut Virosta asti meidän studioon tota, syöttää teille niin, kuin niin minttistä tietoa tänään, joten tykätkää video. kyllä, jotta tämä vaivaa ei ollut nyt turhaa. No hei, no otetaan hei ton, ton, innottamana ensimmäiseksi lämpökysymykseksi vielä sellainen, että millä sä tosiaan tulit tänne? tulit sä tota, laivalla, koneella, helikopterilla? <coughs> Useimmalla eri kulkuvälineellä itse asiassa, eli autolla ajanut eka tuonne Tallinnan satamaan. otin tota, auton tuonne laivaan kyytiin, siitä paatilla ja Siitä sitten suhautin tänne näin ja parkkeerasin tuonne alle ja siitä sitten itse asiassa äitini syntymäpäiville Tampereelle. No niin, Ter terkkuja Pasin äidille Tampereelle sitten. Hyvä Hei hei poika on täällä. Mahtavaa, onnittelut sinne. Sitten se ensimmäinen niin pläänätty lämmittelykysymys, niin olet niin monelle sijoittajalle hyvin tuttu ja, ja nyt tosiaan teet sitä salkunhoitoa, mutta miten saat tähän niin päätynyt ja mistä sun päivät oikein koostuu? Lyhyt taustotus vielä, Pasi, sulla. Voiko sitä lyhyeksi tota, ni, laittaa, että sinänsä se polkuha on ollut kyllä varsin pitkä, mutta jos se niin kuin, jollain tavalla tiivistää, niin miten mä oon päätynyt salkuhoitajaksi, niin lähtee sieltä. Mä aloin kirjoittaa tuosta omasta sijoitusmatkasta semmoista kuin kohti taloudellista riippumattomuutta nimistä blogia. Ja se oli aikanaan varsin suosittu blogi ja tutkin siinä erinäköisiä sijoitustyylejä ja innostuin sitten itse tämmöisestä tietynlaisesta arvosijoitustyylistä, mitä kehitin siinä blogin sisällä myöskin varsin avoimesti kaikille muille lukijoille. Ja mun mielestä oli niin hyvä idea, että mä ajattelin, että tästä voisi tehdä niinku rahaston, että tällä voisi niinku itse myöskin niinku elannon, elannon niinku tehdä ja se, sillä kulmalla sitten lähestyn tota Helsinki Capital Partnersin toimitusjohtaja Tommi Kemppaista. Laitoin hänelle Twitterin eli nykyisen xn ylitte viestiä ja tavattiin monen monta kertaa hänen kanssa, kunnes sitten hän päätyi myöskin siihen lopputulemaan, että tästä tuote voitaisiin voitais mm. tehdä ja se osui samaan aikaan yksin sen kanssa, että mä olin kirjoittamassa tuommoista kirjaa kahden muun kaverin kanssa, Antti Rintaloppi ja Ville Lappalainen. Ja tämä kirja tuli myöskin samoihin aikoihin sitten, kun tämä rahasta myöskin lanseeratti. Eli mulla se reitti on lähtenyt sieltä, että on ollut se kova palo siihen sijoittamiseen. Mä oon niin jakanut niitä omia kokemuksia ja omaa niin oppimista muille. Ja sitä kautta on sitten niin ajautunut alalle tässä näin. Joo. Ja nyt sä asut Virossa. Mikä Virossa niin vetisut puoleensa? <laughs> monetkin, monetkin, eri asiat tosissaan. Että mä en ole viimeiseen kymmenen vuoteen enää, enää, Suomessa asunut ja viimeiset seitsemän, kahdeksan vuotta ollut Virossa ja sitten en oli myöskin niin kuin Espanjassa. Ja mun nykyinen puoliso on, hän on itse virolainen, eli siinä mielessä niin siinä on niin kuin helppo kotoutua, mm. koska hän tietää, miten kaikki järjestelmät ja systeemit siellä toimii. Ja silloin aikana, kun sieltä Espanjasta päätettiin, että okei, lähdetään niin takaisin pohjoiseen, niin Viro valikoitu just sen takia, että Kato, että se on paljon dynaamisempi maa, hänellä on ne omat tavallaan tuki, tukiverkostot siellä olemassa. Itsellä myöskin sitten taas, että työtä pystyy tekemään niin kuin ihan mistä päin maailmaa tahansa, niin mm -hmm. katsottiin, että tämä on niin kuin varsin helppo paikka asettautua. Ja mun täytyy sanoa, että mä olen todella positiivisesti ollut yllättynyt sitä maasta, että minkälaisella drivilla se on mennyt eteenpäin. Ja se on ollut niin kuin oikeus tai etuoikeus seurata vierestä sitä, että miten hyvin se maa on kehittynyt tässä näin. No. Joo, kyllä, ja puhutaan sitten myöhemmin lisää. Itse asiassa tuli mieleen tässä vaan tämmöinen, että kaikissa maissa on aina omat semmoiset erikoiset tapansa ja juttunsa, niin mikä virassa oli semmoinen niin kuin hetki, että on, onko sillä joku outo tapa tai joku, niin kuin mikä, mitä sä silloin aikoinaan hämmästelit, kun sä muutit sinne? No, sanotaan, että ehkä se on että siellä on niin vanha kantaisempaa, sanoisin, kuin että sukupuolierot. Eli, mm. Mutta tämäkin niinku koskee enemmän niinku sitä ikäluokkaa, mitä mä olen, että, et nuoremmat on sitten vähän niin avoimempi. Mutta esimerkiksi mun puolison kanssa, niin hän haluaa selvästi olla niinku nainen naisena ja mm. hänen mielestä miehen pitää olla mies tietyllä tavalla, kun mies mm. tekee ne vanhakantaiset miehen asiat, eli mies vie sen auton korjaamaan tai mies korjaa kotona tietyt asiat okay. ja aina sitten hoitaneet hoitaa ne tietyt asiat sitten taas, Tämä on ehkä semmonen yksi asia, mistä me ollaan niinku Paljon tehtäisiin hänen kanssa yhteen, että kun mä olin Suomessa oppinut sillä tavalla, että kaikki pitää olla niin kuin varsin tasa-arvosta mm. ja hän oli, ei, hän ei halua sitä tasa-arvoa. Mä olin, että <laughs> mitä ihmettä, että sä et halua sitä. Että ei, että mä haluan, että mies tekee näitä tietyt asiat ja mies kantaa tietyn vastuuta niin kuin omalla tavallaan enemmän, ja sitä on nainen tietyt asiat ja näin. Että okay. mm. Se on edelleenkin semmoinen, että kun on itse kasvanut Suomessa ja on sen 30, yli 30 vuotta saanut sitä tiettyä oppia siellä, niin me välillä otetaan sitä yhteen. Okay. Mielenkiintoista, tosi mielenkiintoista. Kumpi sitten on parempaa, virolainen vai suomalainen ruoka, ja kumpi teillä kokkaa tähän asiaan liittyen? Itse asiassa mä kokkaan. Meillä tota itse. Niin kuin hän, hän ei syö esimerkiksi lihaa ollenkaan, hän on muutenkin varsin niin, kuin niin varsin erilainen ruokavalio kuin mitä minulla oli käytännössä. Hän niin kuin tekee itselleen yleensä ne omat ruoat ja mä teen itselleen omat ruoat, mutta kumpi niin kulinarismi mielessä, en mä osaa sanoa, no on Virossa on niinku viettiä tai vientiä sinne tyyliin Saksan suuntaan ja, Venäjän suuntaan, eli tämmöistä niin tiettyä sauerkrauttia, tietyt niin mädäroikassa, voimakasta ja tiettyjä voimakkaita makuja, mitä virolaiset tykkää. esimerkiksi virolaiset mielestä niinku ruoka on aika mausteetonta. Mm. Siellä on voimakkaita makuja, ja sitten jos Suomi on enemmän blendiä. Mutta mä sanoin, että monet asiat Suomessa on kuitenkin paljon laadukkaampi kuin se taas mitä Virossa. Siis musta tuntuu, että, jo, siis, että kun siis, semmoinen hyvä karjalanpiirakka piirakka ja munavoi, niin ei ole niinku mitään parempaa asiaa. Vaikka se on vähän silleen, ma, niinku, se ei ole niin mausteista, mutta se, siinä on vaan joku, mitä ei tavallaan pysty voittamaan. Mä tykkään myös Karilan munavoin munavan kanssa. Se on niin todella että he ei niinku pysty <laughs> sietää sitä Joo. millään tavalla. Ja siis tästä, itse asiassa tässä mun esittelystähän unohtui mainita tämä yksi sun tämmöinen mikä titteli, kirjailija. Sä oot kirjoittanut kirjan, niin kuin sä mainitsit, eli erilainen ote omaan talouteen, jossa sä vastaat muun muassa siihen, että paljonko raha on tarpeeksi. Kiinnostava aihe, paljon raha on tarpeeksi. Se on jokaisen itse määriteltävissä, eli meillä jokaisella on niin erinäköisiä tavoitteita ja haluja ja, ja tarpeita tässä maailmassa. Sen takia sitä niin mitään yhtä lukua heittää, että mikä itse kullekin on tarpeeksi. Mutta sen kuitenkin tietää, että jos sä kykenet niin tyytymään vähempään, niin silloin se Pienempikin summa sitten on riittävästi itselle. Mm. Eli siihen pystyy todella paljon vaikuttamaan, just sillä, että miten asennoituu ylipäänsä elämässä asioihin. Että jos sä aina tavoittelet jotain, niin tiedätkö sä pohjat on niinku kaivot, ja aina on olemassa jotain parempaa ja kuulimpaa ja muut vastaavaa. Ja jos sä elät siinä, niin sä et ikinä tule tuntemaan, että sulla on tarpeeksi. Mm. Mutta jos sä arvostat niitä tiettyjä asioita ympäri, mitkä yleensä on yleensä täysin ilmaisia, niin kuin perhe tai rakkaus tai näitä muita vastaavia, niin sä arvostat niitä, niin yleensä niin se on hyvinkin vaatimaton summa, kuin joka voi olla tarpeeksi itselle. Se mm. on se klassinen aika, aika, mä sanoisin, että, kun että mä en ehkä ihan sanoisi kirja, että okei, okay, yksi kirja on ulkona, ja siinä on, kun mä ollut yksi kolmesta, niin mä en ehkä kirjailiksi vielä sanoisi, mutta mm. kiitos kuitenkin. Kuinka monta kirjaa sinun pitää kirjoittaa, että sä voit sanoa, että sä oot kirjailija? Mikä on se rajapyykki? Kyllä mä sanoin, että kyllä muutama pitäisi varmaan laittaa. Okay. Siinä muuten omiin voimiin, että sitten voisi sanoa, että on kirjailija. Mm. Mikä sun oma mentaliteetti on tuohon, että paljonko sulle on tarpeeksi rahaa? Haluatko sä vähän valottaa tuota? Mulle itselle tarpeeksi rahaa on varmaan simmotti, että ei tarvitsisi niin stressata siitä omasta tulevaisuudesta ja myöskään niin eläköitymisestä. Eli, eli että ne sijoituksista tuleva passiivinen, passiivinen osa olisi sen verran iso, että se riittää riittäisi päivittäiseen elämään, eikä tarvitsisi niinku olla minkään yhteiskunnan rakenteiden varassa tai, tai mitään muuta vastaavaa. Jarkko Aho eli nimimerkki Random Walker, joka on ollut meillä kolme kertaa itse asiassa vieraana, niin, niin hänellä oli tällainen joku oma kaava, itse mä en saanut, oliko se 800 000 vai ei? paljon se oli, kun hän sanoi, että nyt on tässä pisteessä on taloudellisesti riippumaton, jos elää sellaisen keskiarvokulutuksen keskiarvo kulutuksen mukaan. Et periaatteessa voisit jättäytyä töistä, mutta oletko se laskeskellut samaan tyyliin, että onko esimerkiksi sun ää, niin kuluilla jotain tiettyä summaa, vaikka miljoona tai viisi miljoonaa tai 500 tuhatta, millä sä pärjäisit pitkään tälle riippumatonta elämä. Mä en ole laskenut semmoista, lukua ja tässä on myöskin semmoinen asia, että nämä luvut, mitä nyt heitettiin, niin puhutaan varmaan, että eläisit Suomessa. Hmm. Eli me itsehän hyödynnän tässä myöskin niin sanottua geoarbitraasia eli mulla tulee ansiot Suomesta, mutta sitten ne verotetaan virossa ja mulla on niin suomalainen noin suurin piirtein. Eli tällä geo hän pystyy vaikuttaa hyvin paljon myöskin siihen, että miksi se kuluerät sitten muodostuu, että tietyissä maissa on edullisempaa elää kuin, kuin mm -hmm. toisissa, että Suomihan ei ole mitenkään edullinen maa elää. Tämä on, mm. tämä on kylmä maa ja on pitkiä etäisyyksiä ja näin, että sanotaan, verrataan vaikka Portugalin tai Espanjaan tai, tai johonkin muuhun, niin, niin asumisen kustannukset on näissä maissa huomattavasti alhaisemmat kuin Suomessa, puhumattakaan jostain Aasian maista. Eli jos niin ajattelet, että keräät jonkun tietyn summan ja sitten elätkö loppuelämässä Aasiassa, niin se on niinku huomattavasti paljon pienempi summa kuin mitä täällä Suomessa tarvitsisit. Mm. Eli senkin takia mulle ei ole laskettuna mitään tiettyä summaa ja mä aion myöskin itse niin vielä tulevaisuudessa muuttaa johonkin toisen maahan. Geo Arbitraasi, en ole ikinä aikaisemmin kuullut. Sika kiinnostavaa. Ja etenkin kun Virossahan on selkeä vielä semmoinen palkkakäbi verrattuna Suomeen. Suomalaiset saa keskimäärin korkeampaa palkkaa, vaikka virottaa kiinni. Voidaan mennä siihen sitten jakson lopussa tarkemmin, mutta kiinnostava periaate sille, että voit hyödyntää Suomen korkeat palkkatasoja ja asua jossain maassa, missä tavallaan se peruselämisen kustannus on paljon matalempi ja verotus ja kaikki. Tähän on, onko, onko se nimeltään digital nomad, tämmöinen mm. nomadi tyyli myöskin perustuu, eli sehän on varsin suosittu jopa nykypäivänä, mm. että koronan myötä muutenkin työn tekeminen muuttuu niin, että etätyön tekeminen on paljon hyväksyttävämpää kuin mitä se ennen koronaa esimerkiksi oli. Ja nyt tämmöisiin mahdollisuuksiin niin tehdä työtä paikka riippumattomasti on paljon, paljon enemmän kuin tyyli 15 vuotta takaperi esimerkiksi. Hmm. Miten meidänkin menkin muuttaa viroa? Olisikohan siellä stonksille kysyntää? Mitä veikkaat? Voi olla, siis kyllähän virosta löytyy myöskin tota, siellä on niin kuin siellä on ne omat yhtiöt olemassa ja se kehittyy hyvin ja, ja näin, että, että miksi ei. Että. Mm. Tallinnan pörssiin vaan sitten. Mm. Niin, tai, tai Baltian pörssiin todennäköisesti. Että. Niin, kyllä. Tota, hypätään pihviin, joka Teemu hienosti Kästiin. Jo, jonka pihviin. K kore rakenteeseen. Teemu hienosti alusti tuossa ja jakson, öö, ennen kuin aloitettiin tämä sessio, eli laatusijoittaminen, sitten vähän deep valueita, kvantitatiivista sijoittamista, lopuksi vähän ja suomi battle tyyppisesti. Mutta alkuun mennään niinku laatusijoittamiseen. Mä en ole suurin fani tälle termille, mutta tämä kuvaa hirveän hyvin sitä, mitä sä teet tuolla HCP-fokuksen puolella. Öö, niin haluatko sä vähän kuvailla alkuun tota, sitä sijoitustyyliä, mikä siellä HCP-fokuksessa on tämmöinen vähän laatusijoittamistyylinen tapa sijoittaa? Joo, ilman muuta. Ennen kuin mennään välttämättä niin kuin sen laatusijoittamiseen, niin voidaan määritellä se fokus myöskin niin, että se sijoittaa kooltaan isokokoisiin kasvuyhtiöihin. Hmm. Ja sitten sen sisällä me katso katsotaan, että minkälainen kestävä kilpailuetu yleensä sillä yhtiöllä on. Ja sillä sitä käytännössä päädytään tähän laatuun, mihin just iso viittasit. Eli meillä on todella tärkeää katsoa sitä, kun me ollaan tunnistettu joku megatrendi, löydetään se megatrendi alta tavallaan se, mikä meidän mielestä on niin kuin laadukkain tai se voittajayhtiö siinä, siinä kyseisessä megatrendissä, Nyt sitten me ruvetaan katsomaan sitä, että No, mikä se kilpailuetu sillä yhtiöllä on? Mistä se koostuu se kilpayhtiö ja onko se kuinka kestävä? Mm. Ja näitähän voi olla niinku moni erilaisia syitä, että minkä takia se niinku kestävä kilpailuetu tällä yhtiöllä voi olla. että Se voi olla tyyliin, että tämä yhtiö on silloin niin pitkä historia esimerkiksi, että siitä tulee jonkinnäköistä näköistä sille. Se voi olla, että se toimii sellaisella toimialalla, missä niinku tarvitaan niin paljon pääomaa sen pyörittämiseen. Esimerkiksi ASML on hyvä esimerkki tästä, että ASML on hyvin vaikeaa rakentaa kilpailijaa, koska se vaatii niin paljon pääomaa tämmöisen liiketoiminnan niin perustaminen ylipäätänsä. Ja, ja, onko se joku tekninen etumatka jollain, jollain tavalla, Ää, niin kuin esimerkiksi NVIDIAlla on tällä hetkellä niiden, heidän chippiensä osalta. Että, jep. Joo. Öö, eli tää strategisesti tärkeiden niin etujen tunnistaminen on siellä selkeästi yksi avainasia. sitten se, kun mä luin tuon HCP-fokuksen kuvauksen, niin siellä myös puhuttiin siitä, että pyritään tunnistamaan tavallaan niitä isoja trendejä. Ja yksi, mitä mä oon huomannut, niin että aika hyvin se on ainakin aikaisemmin pystynyt hahmottamaan semmoisia syy-seurasuhteita. Arvopaperissa oli juttu siitä, että koronapandemia alkoi, te poimitte sinne pandemia-arjesta hyötyviä osakelappusia. Niin se mun mielestä tosi kiinnostavaa, että miten sä pystyt niinku tavallaan löytämään näitä trendejä syy suhteet kaikesta informaation tulvasta, mitä maailma sulle antaa. No näitä erinäköisiä megatrendejä on, on, on vaikka kuinka paljon. Ehkä kyse on niinku varmaan just siitä, että yrittää katsoa vähän pidemmälle. Että, mm. että meillä on fokuksessa muutenkaan, me ei pyritä niin katsoa, että mitä tapahtunut vuoden päästä tai kahden vuoden päästä tai, tai näin, vaan pyritään, silloin kun me otetaan joku niin positio johonkin yhtiöön, niin pyritään sellaisen tilanteeseen, että me voitaisiin pitää sitä yhteistä kiinni yli kymmenen vuotta. Mm. Eli me luotetaan siihen, että kun me tunnistetaan joku niin hyvä megatrendi ja lähdetään siihen mukaan, niin se niin ajan mittaan se niin vie sen yhtiön sitten lentoon siinä. Niin. Ja No, näitä, niin kuin sanoin, niin megatrendejä on vaikka kuinka paljon, niin niitä on maailman poimittavissa ja ne on osa niin kuin helpommin tunnistettavissa ja osa niitä vaikeammin, että esimerkiksi Suomessa tai muutenkin Euroopassa maailmassa, niin esimerkiksi ikääntyminen on aika selvä, mitä tässä mm. on käynnissä, että vihreästä siirtymästä on puhuttu paljon, nyt on noussut nimenomaan tämä tekoäly kanssa, se jää nähtäväksi, että lunastaako niitä lupauksia vaikka vai ei vielä tässä vaiheessa ja näin, että digitalisaatio, myöskin hyvä esimerkki, että niitä kun alkaa sitten tonkimaan tuolla ajatuksella, niin sieltä löytyy sitten ne jotkut tietyt yhtiöt, ja niin ruvetaan sitten katsoa tarkemmin, että okei, mikä soveltuu ja mikä ei sitten sovellu mm. sinne salkkuun. Mitkä on niitä konkreettisia tapoja, miten te niin sanotusti jyvät akanoista, eli te löydätte ison megatrendin, mutta siellä on usein valtavasti hyviä kasvavia yhtiöitä, niin miten sieltä pystyy sitten poimimaan ne yksittäiset helmet? Voin antaa esimerkkin vaikka siitä, mitä me ollaan juuri just niin kuin poimittu sinne Fokuksen salkkuun. Ja tämä on tuota, niin sijoituskästin kuuntelijat ja katselijat, niin ensimmäisenä saatte tietää tämä. Me, me ollaan vielä tästä kommunikoitu ulos muualle kenellekään. Me ollaan uutena megatrendina nyt otettu sinne salkkuun äh, niin sanottua luksusta, mm. luksusyhtiöitä. Okei, okay. kiinnostavaa. Ja tämä meillä niin lähti ajatus ylipäätään siitä, että me ruvettiin niin huomattiin, että ylipäätään että yhä nuoremmat ja nuoremmat käyttävät tietyn näköisiä tota, niin, luksustuotteita, tykkää jopa niin kuin, flexata sillä, siitä on jopa niin kuin, tämmöisiä ikäviä sivuvaikutuksia, että mm. osa niin kuin, nuorista ajautuu jopa niin kuin, rahallisia ongelmia näiden kanssa ja vaikutti siltä, että tämä on niin kuin, se, mitä aikanaan se asiakasryhmä, mille luksusta on myyty, niin se on niin kuin, laajenemassa. Mm. ja Katsottiin, että okei, okay, tämä voisi olla sellainen trendi, mikä meitä kiinnostaa. Kun me ruvettiin niin kuin, tutkimaan tätä asiaa syvällisemmin, missä selkeä ruvettiin siirtymään pois tämmöistä tavallaan niin pikamuodin tekemisestä, semmoiseen niin ajattomampaan, enempi ajan hammasta kestävämpään lähestymiseen. Eli silloin me niin sieltä ruvettiin tunnistamaan enempikin tämmöisiä tiettyjä muotitaloja, joilla on niin pitkää historiaa, ja muuta vastaavaa, jotka myöskin ei ole itse asiassa enää sitten taas nuorten ehkä niin saavutettavissa ollenkaan. Eli me haluttiin siirtyä sitten enempi tämmöiseen asiakassegmenttiin, jos käytetään nimistä UHNV, eli Ultra High Network Individuals. Mm. Ja syy siinä oli se, että nämä henkilöt, niin heitä talouden suhdanteet ei heiluta samalla tavalla kuin tämmöistä peruskuluttajaa. Eli jos on, jos on kymmeniä miljoonia euroja yhtenä vuotena, tienaat miljoona vähemmän, niin se ei kauheasti vaikuta sun niin kulutuskäyttäytymiseen siellä ollenkaan. Mm. Ja sieltä niin me ruvettiin katsoa, että okei, minkälaisia yhtiöitä, niin kuin, jotka niin kuin, tarjoaa tämmöistä ultraluksusta, niin kuin uhnv henkilöä että mitä sieltä löytyy. Että siellä on jotain Monclerista, okei, Essilor Luxotti niin hirvittävän lajan, tota, niin eri brändeille, sun muita vastaavia. me itse niin kuin, poimittiin sieltä sitten Hermes ja Ferrari sinne meidän salkkuun. Okei. Okay. Eli... Esimerkiksi Hermeksen tapauksessa niin täällä on historia jo muutama sata vuotta noin suurin piirtein. Heidän niin päätuotteet on, on tota Birkin ja Kelilaukut. Birkin on niinku 40 vuotta vanha laukku edelleenkin. He niin tekevät sitä samaa laukkua ja sitä menee niin, kuin niin paljon he vaan, niin kuin he vain halusivat sitä tehdä. Että käytännössä hän kuitenkin myy nimenomaan niukkuutta siellä. Mm. Ja yksi mielenkiintoinen yhdistävä tekee muuten Ferrari ja tota, niin hermoksen laukkujen kanssa on se, että kun sä astut sieltä kaupasta ulos, jos sulla on jos sä oot saanut ostettua tämän kyseisen tuotteen, koska molemmissa on se sama tapaus, että sä jäät vaan niin kuin kävele sinne hmm. tota, niin Ferrari tai Hermeksen liikkeä tota liikkeeseen, ostaa sitä Birkini tai, tai tilaa uusin tota Ferrarin tota urheiluautoa, vaan sut enemmänkin hyväksytään sinne asiakkaaksi. Hmm. No, molemmissa tapauksissa, kun astut sieltä liikkeestä ulos, niin se näin tuotteiden arvo jälkimarkkinoilla on korkeampi kuin mitä siellä kaupassa on ollut. Niin, okay, Esimerkiksi ihmistoon. Ferrarin tapauksessa, niin se meni siihen, että että sehän on niin myyty se tuotanto no, kahdeksan vuodeksi täysin, täysin umpea. Mm. Eli jos sä nyt pääset tilaamaan Ferraria, ja niin se tulee ja sulle toimintaa vuonna 2026. Mm. Niin, niin, joku, joka haluaa mennä siitä jono ohitte, niin se maksaa paljon enempi siitä. Sama juttu on niin tota Hermeksen jonkun Birkin tai Kelilaukun kanssa, että se on niin vaikeasti saatavilla, että jälkimarkkinoilla siitä saa niin korkeamman hinnan. Mm. Paljon Hermeksen joku Birkinlauku maksaa? ne että siitä tota, laukun koosta, niistä materiaaleista, mistä se on tehty ja näin. Eli se on niin kuin kymmenistä tuhansista, jopa niin kuin satoihin tuhansiin, mitä Sotebissä on esimerkiksi näitä mm. Eli on se skaala on, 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 todella iso. Toi on mielenkiintoinen. Enemmän kuin meidän autot. <laughs> <laughs> toi, toi, Ferrari on myöskin siitä äärimmäisen mielenkiintoinen sitten, että meillä oli just PT Vatanen vieraana täällä saliyrittäjä, joka stupeen. osti Jaa. Ferrari ja katoin yhdeltä YouTube-videolta sitten, jossa mainitsi, että pääsi jollain niin kuin sattuman kaupan niin kuin seurauksena, pääsi jotenkin ohja ja muuta, mutta puhut tästä samasta ilmiöstä, niin miten tuo konkreettisesti oikein luodaan ja, ja, ja sitten kun sä puhuit niistä jälkimarkkinoista, niin onko se Ferrarilla, niin onko se heille hyvä juttu, jos, jos nämä niin kuin Autokauppa just tehneet, lähtee heti myymään niitä Ferrareita vai onko se just vaikka kartoitettu niitä ihmisiä sille, että nyt tietää, että täällä ei ole mitään intressejä lähteä sitten myymään, että et niinku, minkälaisia ajatuksia siellä taustalla on? No Ferrarin tapauksessa esimerkiksi, jos sä ton teet, sä voit tehdä sen ainoastaan vain sen yhden kerran. selkeästi on blacklistattu ja sä okay. et enää uutta Ferraria osta. Niin okei. Okay. <laughs> se jää niinku siihen tosissaan ja, ja muutenkin se on, että noin, oliko se noin 75 prosenttia Ferrarista myydään jo olemassa oleville asiakkaille. Eli yleensä se tie menee niin, että sä, kun sut otetaan sinne, eikä he katso, että oletko niin kuin sopivanlainen tota, henkilö sinne Ferrarin perheeseen, jos sä toteat, että ok, niin sitten sä voit niin yleensä laittaa sen orderin sisään ja se on niin tyyliin jotain niitä halvempia, enempiä NS-massa tuotettu, vaikka Ferrari mitä omassa tuotettu, mutta kuitenkin halvemman pään. Sä et mm. voi sieltä lähteä suoraan tilaamaan jotain erikoismallia tai sun muut vastaavaa. Sun pitää todistaa se uskollisuus ja lojaliteetti sille brändille, että sä pidät sitä autoa hyvässä kunnossa, huolat sitä, ja pidät puhtana jne, ja ostaa niitä useamman, siitä päästä tilaamaan niitä kalliimpia erikoisversioita siitä. No. Miten teil valikoitusalkkuun Ferrari ja Hermes, jos peilaa näihin laatusjoittamisen lainausmerkeissä niin periaatteisiin näitä kilpailuetuja ja, ja, ja tota, näitä muita elementtejä, niin, miksi Hermes ja Ferrari? Joo, niin kuin sanoin, me käytiin lävitte näitä erinäköisiä luksusyhtiöitä ja me tunnistettiin sieltä reilu toista kymmentä, mitkä tavallaan oli meille mielenkiintoisia. Toki ensimmäisenä sieltä niin tippui pois sellaista, mitkä ei ole ei ole kasvuradalla, eli siellä osa näistä tietystä muotitaloista, niin heidän liikevaihto on, on, on menee alaspäin, ne on niin kuin automaattisesti ei meistä katsottu mitä pidemmälle, että ne, ne ei meitä kiinnosta. Ja Sitten näistä, jotka oli siellä, niin kuin, että heillä on niin kuin selvä kasvutrack, niin sitten me ruvettiin niin kuin pureutua tarkemmin sinne, että okei, että minkälaista heidän liiketoiminta on, että onko, se, niin kuin, onko heillä niin kuin olemassa, onko niin kuin sitä vallihautaa siinä toisessa olemassa siinä toiminnan ympärillä vai ei. Hmm. Ja näiden eri niin kuin, ajatus- ja päät päättelyketjujen kautta päädyttiin näihin. Sitten taas nyt tuolta kvantitatiiviselta puolelta, niin me käytetään fokuksessa tämmöistä kuin economic value added mallia, ja me katsotaan, että paljonko se yhtiö tavallaan niin kuin, tuottaa sieltä niin kuin, omistajilleen, omistajilleen, hyvää. Ja siellä myöskin Ferrari ja Hermes molemmat niin indikoivat, että nämä on niin kuin, ehdottomasti niin kuin, hyvin laadukkaita yhtiöitä myöskin sillä, siinä mielessä. Joo. Yeah. Oliko jotain yhtiöitä, jotka jäi tuosta pois silleen, niin kuin, tai siis oli varmasti, mutta mitkä oli sellaisia kiinnostavia yhtiöitä, jotka nyt ei valikoitunut siihen joukkoon? No Yksi esimerkki voisi olla, minkä voi mainita, niin LVMH. Hmm. Eli LVMH, taas omistaa... Niin lukuisan määrän erinäköisiä luksusbrändejä, mutta sinä alle myöskin kuuluu esimerkiksi viski niin ja sun muuta vastaavaa, ja me ollaan niin Fokuksen strategiassa niin kova alkoholi sieltä rajattu ulos, okay. niin se jäi ulos niin kuin siitä syystä. Muuten esimerkiksi LVMH olisi ollut varsin mielenkiintoinen, varsinkin just siinä mielessä, että ostamalla yhtä yhtiötä se päästä niin todella moneen eri luksusbrändiin käsiksi. Niin siinä on luivuutta nyt sun muut siellä. On. Jep, ja. ja se myöskin niin kuin jatkuvasti ostaa näitä muita brändejä koko ajan, se on varsin aktiivinen ämmettää strategia, mitä he niin noudattaa. Mm. Okay. Ja sitten myöskin ehkä samalla näkökannalla myöskin Essilor Luxottica, hyvin mielenkiintoinen. Itse asiassa me kirjoitettiin tässä meidän kirjassakin aikanaan, silloin se oli muistaakseni nimellä, oliko se Luxottica silloin, sitten myöhemmin se fuusioitui tuon Essilorin kanssa, niin sitten tuli tämmöinen sama hirviö. Mutta he tekee Voisi sanoa, että melkeinpä kaikki aurinkolasit maailmassa noin suurin piirtein. Ja. ja muut kaikki niin kuin heidän aurinkolasit käytännössä Essilor Luxottica, niin vääntää. Eli tämä on myös yhtiö yhtiöesimerkki, että jos haluaa ottaa yhtä, jos saat niin tämmöisen sateenvarjomaisesti, sen alta sitten niin kuin todella paljon mm. erinäköisiä brändejä käytännössä niin kuin otettua sinne alle. Mutta se, mitä me niin kuin, keskityttiin, nimenomaan sieltä, että no mikä se kestävä kilpailu on, että Ferrarilla on hyvin hankalaa niinku, äh, löytää niinku pörssissä sellaista yhtiöä, mikä kilpailisi, että esimerkiksi että se voisi suoraan ostaa Lamborghinin osaketta. Mm. Okei, Porsche on listattu erikseen, mutta Porsche ei ole, se ei ole samalla tavalla kuin Ferrari. Ferrarin osa pitää oikeastaan olla todella niin kuin, varakas. Niin tuo kuitenkin näkyy Porsche, ja tässäkin työmatkalla varmaan joku kolme porsche taikaa niin meni tuosta länsiväylää pitkin. Nimenomaan, nimenomaan. Eli, eli Porsche sä tarvitset samalla tavalla ja se ei ole samalla tavalla eksklusiivinen kuin mm. mitä Ferrari esimerkiksi. Mm. Et, et, eli Näillä nakakkana on se meille helpompi niin poimia tuo Ferrari, kuin ostaa jotain Volkswagenia, jonka alta saat sitten niin paljon muutakin brändiä. Että, ja näin. on ja toissa, että muutenkin tämä ilmiö, niin näissä, luksustuotteissa on paljon simottia että monet niistä on eurooppalaisia yhtiöitä, koska monesti niihin tarvitaan sellainen hyvin pitkä historia, ja jos sä niin kuin scratchista väännät jonkun yhteen, niin mietipä, että kuinka kauan ja kuinka paljon työtä se vaatii, jos samaan asemaan kuin Hermes esimerkiksi, mm. että sä voit niin kuin hinnoittaa ne tuotteet niin korkealle kuin mitä Hermes tekee, mm. ja silti ne revitään kädestä, koska niin kuin tarkoituksella ei yep. tee liikaa niitä tuotteita, että ne saa jopa pidettyä sen haluttavuuden siellä niin, niin korkealla. Että se on, paristaa vuotta historiaa yhteydessä, mutta ei sitä rakenneta niin kuin vuosikymmenestä tai kahdella. Siitä mm. muodostuu silloin sitä vallihautaa siihen, sen yhtiön ympärille. miettii sitä ajattomuutta, että kun ne monet muut kilpailista sen, niin joka vuosi tulee jotain uutta mallistoa, on muut vastaavaa. Ja, toki hermeksellekin tulee niin kuin uusia, mutta sitten siellä on tietyt klassikot, että se on niin kuin paljon enempistä ajan hammasta kestävä ja tästä me niin kuin tykähtiin nimenomaan. Mm. Onko tämä niin äärimmäisen kova laatu? Ä se, se niin kuin yhdistävä tekijä myös sitten, ja niin kuin muissa pikeissä, jos menee luksustuotteista vaikka johonkin muuhun vai oliko se nyt NVIDIA, Metaa, Spotifyta, oliko se siellä Shopifykin sitten, tämän tyyppisiä firmoja. Ja käytättekö te sitä samaa mentaliteettiä, että nämä on niin kuin parhaista parhaita näillä aloilla vai voitteko te niin ottaa myös heikompaa periaatteessa, jolle on niin paljon kilpailuetu, jos se on halvempi? Onko se just aina tää? te haluatte sen premiumin? Kyllä me tähdätään siihen, että me haluttaa se premiumi, niin kuin se muoto oli tai sitten simmoittiin, että me nähdään, että siitä voisi kasvaa se tavallaan hmm. tämä voittaja sillä kyseisellä alalla. Ei me siinä aina tietenkään onnistuta ja olla, olla niin tehty. Eli nyt esimerkiksi nämä kaksi yhteyttä, mitä tuli tuossa mainitakseni sisään, niin me laitettiin sieltä ulos toi Fiverr ja Matsi. Mm. ja Mätsihän oli esimerkiksi niin kuin iso voittaja sen korona-aikaa ja sitten sen jälkeen se on niin kuin tullut todella rumasti alas ja nyt me päätettiin sitten eksitoitua siitä yhtiöstä. Onko se tämmöinen deittailusovellus jonka alla on paljon? Jep, eli se omistaa Tinderi ja Hintsin sun muuta vastaavaa mm. ja tuntuu muutenkin, että tuo koko deittailukulttuuri niin on ottanut on vastareaktion ehkä sen korona-aikaisessa maailmassa, että tuntuu, että on niin kuin kyllästymistä tämmöisiin deittailuappeihin ja muuta vastaavaa, että siinä ei ole enää semmoista samanlaista tota, myötätulta, mikä aikanaan oli. että nyt me oltiin siinä kyllä niin kuin jäljessä sen, sen myynnin kanssa, mutta se nyt on jo yksi esimerkki näistä, mitä on aikanaan ajateltu, että se on ollut tosi hyvä, mutta sitten se ei ole loppujen lopuksi niin loppuasti toiminut kuitenkaan. Mm. Mutta joo, siis pääsääntöisesti me halutaan sitä NS Premium, niin kuin se halutaan, tai toinen, miten meillä on kuvailtu, että että voittaja vie kaiken. Eli nykymaailmassa niin se monesti on niin, että siellä on se yksi, joka tavallaan vallottaa ja sitten muille ei jää niinku tilaa oikeastaan siellä markkinalla enää. Eli semmoista ilmiöstä myöskin tykätään. Jos on tämmöistä monopolimaista asemaa, niin kuin ASML esimerkiksi, tai duopolimaista asemaa tai jotain muuta vastaavaa. Onko meta esimerkiksi? Tuo, tuo, on niin kuin eikö siellä ole ollut oikeudenkäyntejä sun muitakin, että sosiaalisen median Kenttä on käytännössä kokonaan niin kuin metan hallussa, ja he voisivat tehdä vielä yritysostoja tuohon päälle, että saisi niin oikeasti melkein kaikki sieltä. Meta on mielenkiintoinen siinäkin mielessä, että me yhdessä vaiheessa kovasti puntaroitiin, että laitetaanko me se ulos. Okay. Eli sehän tuli rumasti alas, Kyllä. mutta se on taas tullut uudestaan ylös. Eli, uh koska metahan alkoi mennä siihen metaversumiin niin aika niin all in, hmm. ja se ei ollenkaan toiminut. Sitten sen jälkeen Zuckerberg tuota, niin päätti keskittyä enempi, niin että pitää yhtiön niin alkaa tekemään oikeasti tulosta, ja sitten onnekkaasti samaan aikaan niin kuin myöskin tämä tekoälybuumi puski päälle, ja metahan esimerkiksi kehittää sitä lamamallia sun muuta. Siellä, eli ne on niin kuin, tukenut nyt sitten. Mikä Met malli toi oli? Sanottu? Lama kahdella älyllä. Mitä se niin kuin tarkoittaa? Se on yksi tekoälymalli. Joo siellä lei, je, samalla tavalla kuin uh, Open Island tai mm. ChatGPT ja näin, niin, heillä on tämä lama. Pystyykö tuollainen sitten kilpailemaan jotain Open Aita vastaan, että tavallaan mikä se on se, se mitä se kuluttaja voi hyötyä tuosta heidän? No se on open sourceattu. Eli sä voit itse esimerkiksi sen tota, niin, ladata ja alkaa sen päälle rakentaa omia tota, ää, tekoälysovelluksia sen, sen laman päälle. Ja toki heillä käsittääkseni on äh, intresseissä sitten integroida sitä heidän palveluihin, eli Instagramiin, Facebookin käyttöön, WhatsAppiin jne. Joo. Mun mielestä ne käytännön esimerkit on sika kiinnostava. Yeah. Öö, mä innostun noista Ferrarista, tuli heti sille, pitäisikö alkaa heikin tutki? Varmaan monelle muullekin siellä kuuntelijoille tuli semmoinen fiilis, mutta mitkä on niitä sun rakkaimpia lapsia siellä HCP-fokuksessa? Nyt puhun siis niin yhtiöistä, että mitkä yhtiöt on niitä, mistä olet eniten tällä hetkellä innoissaan, jos siis voidaan käydä vähän niitä keissejä läpi? No Nvidia ilman muuta, se nyt ei ole varmaan kenellekään tota yllätys, että mm. se, on, se on siinäkin mielenkiintoinen, että miten se on onnistunut ratsastamaan niin monen eri boomin päälle onnistunut tavalla, että heidän tuotteet tarvitaan koko ajan näissä uusissa boomissa, mitä on ollut. Elikkä no joo, tämä tekoäly nyt on ilmeisen selvä, mutta sitten kannattaa muistaa, että sitä ennen oli niinku tämä kryptobuumi, viin samalla tavalla tarvittiin gpu suorittimin mm. hurjat määrät. Eli jos ajatellaan, että aikana on lähtenyt ainoastaan vain sitä niinku grafiikan kiihdyttämisestä, eli sä pelaat ja saat sillä tosissaan niinku sitä grafiikkaa näyttöruudulle väännettyä, niin kun nykyään kun se GPU tekee sitä rinnakkaista laskentaa, niin sitä tarvitaan nykymaailmassa koko ajan enempiä ja enempiä erinäköisissä sovelluksissa. Niin, niin kuin tekoäly ja, sitten kryptomaailmat muut vastaavat, että Nvidia'sä tykätään todella paljon. Toki siinä niin aina voidaan nyt sitten kiistellä siitä, että mikä se niin kuin, tämä arvostustaso on, mutta me niin kuin, pidetään siitä kiinni ja halutaan mm. niin, että minne se niin kuin, loppujen lopuksi menee. Että ei me osattu arvata esimerkiksi silloin, kryptobuumi oli päällä ja niin Nvidian suorittimi tarvittiin silloin, että nyt yhtäkkiä tuleekin puskista joku tekoälyjuttu mm. ja tarvitaan vielä lisää Nvidian tota, niitä näihin, että sieltä voi taas tulla jotain, kun tulevaisuutta ei, pysty toisissaan ennustamaan. Miten te uskallatte istua sen Nvidian päällä tällä hetkellä, kun ne kertoivat, että ainakin tällä niin kuin ulkopuolisen silmin vaikuttaa niin pelottavan isoilta, ja mä muistan, joskus koronadiipissä mä poltin näppini pahasti korkeisiin kertoimiin, niin siitä, siinä on aika paljon mun näkö, silmissä, niin kuin, tai mun silmissä siinä aika paljon ilmaa siinä arvostuksessa, mutta mitä mieltä sä oot siitä? No nämä tuli yli pari vuotta takaa perjään. Silloinhan niin pyörittiin jossain useissa sadoissa vai oliko jopa tuhansissa, niin kuin, jos puhutaan vaikka jostain PE-kertomasta tai mustavasta vastaavasta. Eli mm. nythän se alkaa kutistumaan ne kertoimet, koska nyt se niin tulee niin viivan alle Nykypäivänä niin. ja, ja niin ver verrataan niin aina jonkin vuoden takaisin, että paljonko on, on kasvettu, niin, niin NVIDIA kasvaa edelleen niin kuin jotain 100 prosentin vuositahtia. Et toki se nyt on niin huomattavasti haastavampaa kasvaa enää, mutta niin edelleenkin se tilanne tuntuu olemaan se, että siellä niin kuin monet kehittäjät, niin kuin he rukoilevat, että he saa niin näitä suorittimia, että saa ostettua niin, kuin niin paljon kuin vaan kykenevät. Että, okay. että siihen ei edelleenkään että Nvidia on ne parhaimmat sipit mm. ja edelleenkään sitä niinku, niinku oikein hyvää kilpailijaa sille ei ole olemassa, niin kyllä silloin ne väkissä ne arvostuskertoimetkin on korkeammat. Mm. Sama on myöskin niinku Hermeksen ja Ferrarin osalta, eli jos haluat ostaa laatuun, niin et sä yleensä saa sitä niinku arvoyhtiön kertoimilla hankittua. Niin. Et, et se hinnotellaan kyllä se laatu sinne sisään niin kuin siinä mielessä, että ne kertomme tonna aina kor, korkeampi kuin arvo mm. Kaupallinen yhteistyö, ekonomit. Hei Kyltäri, miksi sä et oot tekemässä sitä sun gradua? Täällä taas vaan sijoituskästiin katot. No joo, ihan hyvä juttu, että katot sijoituskästiin, mutta tee se gradu myös loppuun. Ekonomeilla on nyt just sulle tarkoitettu gradupalvelu. Kannattaa ottaa haltuun ja minä kevimmän. Kirjoitatko sinä edes gradua, jos sinä käytä ekonomien gradupalvelua? Mitä he? Sori. Joo. Ekonomian gradupalvelu siis auttaa sua. Siis ihan, ihan palvelu, ymmärräksä? Se auttaa sua valitsee aiheen, joka vie sun uraa siihen suuntaan, minne sä haluat. Se auttaa sua löytää yrityksen, jolle sä voit tehdä sen toimeksantona. Se auttaa sua saamaan reilu palkkaa. Se auttaa sua hommaa oikein työskentely, työskentelyrytmin, motivaatiota, siis... Puh. Se auttaa sinua tietämään, että milloin se gradu on tarpeeksi hyvä palautettavaksi. Ja lopuksi, miten sä voit käyttää sen gradun tuloksia sun oman asiantuntijabrändin rakentamiseen? Ymmär... Se on ilmasta! Ekonomit. Ne keksii vaikka sulle, tai auttaa sua keksiä mm. sen aiheen. Auttaa sua pääsee alkuun. Mutta ei auta vaan alkuun, vaan niin. ne ottaa loppuun. Niin sen jälkeen, eli tämä ei tarvi enää perusteluita. Mutta... Tämä kuuluu ekonomien siihen ilmaiseen, ilmaiseen, jäsenyyteen. Ja heillä on joka toinen viikko Artun, eli ekonomian uravalmentajan kanssa pidettävä tämmöinen virtuaalinen yhteinen tuokio, jossa voi purkaa gradustressia, saada vinkkejä, sparrailla like-minded ihmisten kanssa. Ja tämän viikon perjantai, ihmiset rakkaat, 40. on seuraava kerta, joten... Jos sulla on gradun menossa, tulossa, tää on sulle, meillä on linkki, sä voit tutustua, käy tsekkaamassa se. Älä nyt te lähe, hyvä ihminen nyt, Mä en tee gradua kyllä ilman ekonomian palveluita. Niin. Älä tee säkää. Kiitos ekonomit. Oli hyvä. Ja nyt voidaan mennä takaisin jaksoon. Tuossa on paljon faktaa. Mua pasi pelottaa se, mä vähän vielä haastan näin kun nyt kaikki, kun noi kaikki on täyttä faktaa, että kuinka hienosti niillä tällä hetkellä mennään ja kuinka paljon noita chippejä tarvitaan ja näin poispäin. Mut Mulle tavallaan tulee vääjäämättä se ajatus mieleen, että eikö se potentiaali ole aina niissä tilanteissa hyvin paljon rajoitumpi kun tässä nykyhetkessä menee superhyvi. Ihan Suomen pörssistä itse poltin näppini aika varmaan sama aika just sen koronan niin nousun jälkeen, kun tuli näitä yhtiöitä alas, niin siellä oli vaikka Harvia, oli tällainen esimerkki omassa salkussa, että kaikki meni tosi hyvin, että nythän Harvia takoo näin kovaa tulosta että niihin peilattuna niinku, arvostukset on matalia, mutta sitten siellä oli se, että sitten kun tuli joku shokki, niin myös se tulos oikeasti lähti laskuun, että tavallaan, että et jos se potentiaali on niin kova, että siinä tuloksessa ei olisikaan niinku, tarpeeksi enää sitä nousuvaraa. Y ymmärrän Teemu, mitä tarkoitat, tätä vähän jo nähtiin tässä edellisessä Nvidian osavuosikatsauksen y tota, yhteydessä, eli nvidiahan ylitti, mitä he oli itse ohjeistanut, mutta silti ihmiset tai, tai markkina odotti vielä korkeampaa mm, ylitystä, yeah. koska siellä oltiin jo totuttu siihen, että kun Nvidia oli niin monta edellistä osaria, niin, niin rajusti ylittänyt aina ne odotukset. Nytkin on niin kuin vedetty vielä niin kuin ylitte siitä, ja sitten kun se ei riittänytkään, niin sitten kurssi tuli niin sen myötä mm. alaspäin. Toki nyt se on sitten taas korjannut ylöspäin, se oli mm. tämä Huang totesi, että okei, että hän niin chipit edelleenkin revitään niin käsistä. Mm. <laughs> he painaa niin paljon kuin niitä vaan, no, vaan pystyy. Että, äh, niin, kristallipallo ei, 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 ole mullakaan olemassa. Että ei voi niin kuin, tietää että koskaan, että miten niin loppujen lopuksi mm. tulevaisuudessa käy. Ja, ja se on niin selvä, että jos niin arvostuskertoimet on viritetty äärimmilleen, niin silloin se niin herkkyys siihen että tullaan alaspäin on, on korkeampi. Äh, mutta me ei niin tällä hetkellä, niin kuin totesin, niin me ei nähdä semmoista kilpailijaa Nvidialle, mikä niinku tulisi sitä niinku sieltä niinku tavallaan disturboimaa disturboimaan sieltä. Niin. Kuin, disturboimaa sieltä, niin mm. Meillä on täällä meidän takana tämmöinen kristallipallo, se, on, se, se muuttaa myös väriä, jos mulla olisi semmoinen appi, millä mä voisin sitä vaihtaa. Mutta tuo Nvidia on kiinnostava keissi, onko se jotain muita tämmöisiä, mitkä, mitä sä tällä hetkellä vähän niin kuin fanitat? omiin omistuksiin ei saisi rakastua. Sehän on klassinen juttu, mutta aina luonnollista ottaa suosikkeen, niin löytyykö lisäksi tai muita? No toinen, mikä meillä on ylipainossa, on Spotify. Mm. Ja Spotify on myöskin vähän niin kuin siinä mielessä mielenkiintoinen, että ää, tässä on tapahtu sillä tavalla, että nyt äh, kun korot nousi, että raha ei enää ollutkaan ilmasta, niin todella monet, varsinkin tekkiyhtiöt, ne joutuivat siihen tilanteeseen, että nyt heidän pitää niinku alkaa oikeasti niinku tekemään jotain niinku sinne viivan alle. Että enää ei kelpaa vaan se, että poltetaan mahdollisimman voimakkaasti tota, niin sisään pumpattuu pääomaa, vaan sillä pitää saada myöskin jotain aikaiseksi. Ja Spotify ei niinku pitkään ollut mikään kauhean hyvä suorittaja siellä meidän rahastossa, mutta tänä vuonna se on sitten ollut toiseksi paras tota, suorittaja tänään videon jälkeen. Spotifyn no. tuotto on ollut Year to date on ollut jotain nyt 80 prosentin luokkaa dollarissa mitattuna Uhku. ja syy on varsin selvä, eli siellä tosissaan on nyt keskitetty siihen tuloksentekoon samaan aikaan, niin kuin maksavien asiakkaiden määrät on, niin kuin kasvaa koko aika ja näin, niin se on, niin kuin, se on hyvä yhtälö eli jos niinku per asiakas maksettavat summat nousee, eli on nostanut Spotify on nostanut hintoja samaan aikaan myös niinku maksavien asiakkaiden määrä kasvaa, niin noni, asiakkaat kertaa nouseva hinta, niin se on niinku varsin kiva yhtälö ja mm. samanaikaisesti yhtiö myös niinku harjoittaa ää, ää, tehokasta tota, niin kustannusten hallintaa, he ovat on, he on tota, niin henkilöstöä pois ja muitakin niinku keskittyy tosissaan siihen tuloksen tekemiseen, niin se toimii. Mm se on hemmetin hyvä tuote. Varmaan niin melkein joka ikinä meidän kuuntelija käyttää Spotifyta. Veikkaan, että itse asiassa aika metatason keskustelu, koska aika moni varmaan kuuntelee tätä keskustelua Spotifyn kautta. Niin, ja mä itsekin jotenkin fanitan Spotifyta niin silleen, tosi paljon. Paitsi, että kuunnelkaa mieluummin vähän jaksot YouTubesta. <hah> niin, sieltä tulee, no, <hah> tulee tulu ja itse asiassa ja muuten, tota, tähän liittyen yksi kyssäri. Öö, on tosi voimakkaasti kasvavaa. Niin media mediavektori, jos on se oikea termi sille, niin Spotifyssahan on se hyvä se podcast-systeemi, mutta siinä on paljon kilpailua. Niin miten se näyttää? oletteko niin te miettinyt tuota kannalta näitä niin podcasteja ja miten niin Spotify pystyy tavallaan niin rakentamaan podcastien ympärille sen oman systeemin? Ei, ei niin pelkästään vaan keskittyen sen podcasteen, mutta silloin aikanaan, kun me tehtiin syvempi analyysi Spotifysta, niin, niin kuin tunnistettiin, että Spotify haluaa olla koko audio-maailman applikaatio, eli se ei rajoitu pelkästään vain podcasteihin, vaan hmm. se laajenee musiikin ja podcastien lisäksi myös niin äänikirjan maailmaan ja muuhun vastaavaan. Ja okay. mä, mä tiedän, että heillä on esimerkiksi ollut ajatuksia, en tiedä onko nykypäivänä jo toiminnassa, että voisi niin tietylle hakuissa löytää tiettyyn kohtaan esimerkiksi podcastissa. Et sanotaan, että on joku kaveri, joka haluaa nimenomaan Ferrarista hakea sitä tietoa kirjoittaa sinne Spotifyhin podcast haku, että Ferraria sitten löytyy, saa sijoituskästin tota, niin jakso mm -hmm. sieltä, missä siitä sitten kerrotaan ja näin. Okay. Että, et, on mielenkiintoisia. On. Se, mm. ja, ja paljon muutkin hyviä ominaisuuksia. Sinne on tullut, timestampit on tullut jossain kohtaa, että sä voit niin kuin skipata tavallaan, että me voidaan sanoa, että tässä kohtaa, me, tässä kohtaa me puhuttiin Ferrarista, tässä kohtaa me puhuttiin Hermeksistä ja nyt me puhutaan Spotifysta. Ja sitten voi klikata sitä kohtaa. Ja kaikki, nyt on alkanut niin kuin muuttamaan meidän puhetta tekstiksi, että siellä on niin kuin itse voi seuraa niitä niin kuin, vähän niin kuin sanoja. Ja tota, video tuli jossain kohtaa ainakin meille käyttämään, varmaksi kaikille vielä käytössä, mutta huomaa kyllä, että ne innovoi sitä alustaa koko ajan ihan sikana, joka on niin kuin silleen makeitsä. Joo ja yksi asia, mistä mä erityisesti tykkään Spotifysta niin käyttäjänä on se, kun se laatii näitä äh, äh, tämmöisiä musiikkilistoja, Mitkä on niin kuin sen tyyppistä musiikkia, mitä mä oon kuunnellut. Mm. Ja ne on yleensä semmoista, että okei, mä en ole tiennyt tämmöistä artistista niin kuin yhtään mitään, että on koskaan kuullut tätä kappaletta aikaisemmin, mutta ne osuu hy yllättävän hyvin se omaan makuun. Ja rapped on hyvä muuten, miten ne tekee vuoden lopuksi. Kaikki ihan jakaa sitä itse, että mi mitä, mitä mm. artisti on kuunnellut sun muita, niin sehän on myös ihan loistavaa tämmöistä vähän niin kuin ansaittua mediaa niin kuin markkinoinnin kautta. Kyllä. Joo, mutta toi on, toi on, oikeasti se Spotify uusi, se, just kun se Shuffle Play. Nykyään siinä on se Shuffle Play, joka tuo uusi biisejä niin, sinne väleihin. Kyllä. Niin se on kiva, että sä kuuntelet periaatteessa omaa listaa, mutta vaikka joka kolmas, mä en tiedä useasti, mutta vaikka joka kolmas biisi on niin kuin joku, mitä sulle ei vielä ole siinä, mutta se on saman tyylinen. Onks Spottarille, niin onko Apple kova kilpailija Jenkeissä? Mä oon ymmärtänyt, että siellä porukat käyttää Apple Musicia ja Apple Podcastia aika paljon, niin kuinka, millaiset kilpailuedut sillä niin Spotify on vai jenkeissä? No mä sanoisin, että Spotify kilpailu on ehkä just siinä, että kun se on niin paljon muutakin kuin vaan pelkästään sitä musiikkia. Eli että sen toisaalta strategia nolla niin laajentuu niin laajasti tuohon kaikkein mahdollisen audioon, mitä maailmasta löytyy. Et, ja edelleenkin niin Spotifyn käyttäjämärät on niin paljon korkeammat kuin mitä Applella. Mutta Apple on tietty se etu, että käsittääkseni sieltä saa niinku korkeamman bitratein musiikkia tällä hetkellä kuin mitä esimerkiksi Spotify tuottaa. Mutta käsittääkseni Spotifylta on tulossa tavallaan uusi premiumi jatkossa, mikä sitten ää, kai tarjoaa niinku Dolby Atmos ääntä, se muuta vastaavaa mm. sieltä. Niin tuosta mä oon kyllä itsekin joskus kuullut, jotku, on niinku oikeastaan harrastaa niinku, silleen niinku, musiikin ja niin kuin audion kuuntelua, ja se, se voidaan niin viedä tosi nörttitasolle, että Spotify ei saa tarpeeksi laadukasta niin kuin ääntä, että se on tämmöiselle kasuaalimmalle kuuntelulle tarkoitettu. Kyllä, ihan, on kyllä niin tämä ongelma niin mm. on huomanneet niin ja on, niin kuin muuttamassa sitä, että sieltä jatkossa niin tulee saamaan korkeammalla bitreitillä sitä musiikkia. Joo, kiinnostavia, kiinnostavia tota, tämmöisiä mitä pikkejä. Pitäisikö siirtyä vielä toiseen sijoitustapaan, Yks, strategiaan? Yksi kysymys vielä Anno tähän, tähän salkkuun. Tulee puhuttu jo arvostuskertoimista, mutta onko niin kuin tässä salkussa ollut sitten loppujen lopuksi kokonaisuuden kannalta hirveästi väliä, koska nyt me ollaan muuttunut mm. niin paljon niistä yhtiöistä, mitkä on ennen kaikkea laadukkaita. Niin nettisivu luki alhaisiin tai maltillisiin. Ö arvostuksiin, niin onko nämä niitä? Uh, niin kuin sanoin, me katsotaan sitä arvostusta sen EVA-mallin kautta. Eli monesti nämä yhtiöt niin perinteisillä arvostuskertoimilla näyttää kalliilta, mutta mm. sitten taas niin otetaan sitä EVAa, meidän mukaan, niin se taas niin muuttaa sitä tilannetta. Ja... Haluatko avaa vielä tuon EVA-termin? Eikö se ollut tämä taloudellisen lisäarvon luonti? Oletko Joo, eli nopat miinus vakki kertaa cost of capital. Se on niin se virallinen tota, niin kaava sille, Halu, että haluatko, evalle on. haluatko vähän? Täällä on varmaan osa on sellaisia, ketkä ei ole käynyt rahoituksen perusteita ja niitä seuraavia kursseja kauppiksessa. Niin mitä tämä niin Onko jotain konkretiaa nyt, että mistä nämä tunnusluvut sitten tulee? Kansarkielellä. Niin niin jos se heittää silleen, että lapselle selittäisi. Äh, niin. nopa no, net operating profit uh, after taxes. Mutta eks niin, että jos vaki nyt ihan nopeasti, niin sahan siis sen yrityksen niin kuin pääoman kustannus. Jep. Eli se on joko lainan kustannus tai sitten se on sijoittajien vaatima tuotto ja sun pitää ylittää ne. Sun pitää yep. tehdä käytännössä parempi tulos kuin mitä laina, raha on maksanut tai mitä omistaja vaatii ja tämä pyörii sen ympärillä, niin kun, Kyllä. Is about, about Kyllä. näin. Niin Kyllä ja mä haluan niin tästä niin vielä katsoa sitä, että tämä niin menee oikeaan suuntaan, että itse asiassa käytännössä että koko aika niin se olisi kasvusuunnassa vielä ja, ja tähän itse EVAn laskentaan niin me ei käytä sitä niin noin yksioikoisesti tätä kaavaa, mikä siinä on, vaan me sieltä tehdään, me niin pääomitetaan tiettyjä eri sieltä, esimerkiksi niin RD, eli tuotekehityskulut. Me pääomitetaan sieltä, että me ei katsota, että, että ne on kuluja, tuotekehityskuluja, vaan on investointeja. Joo. Ja sama on myös esimerkiksi niin mainostamisen suhteen. Sitäkään me ei nähdä kuluna, vaan se on investointi siihen, että sitä tuotetta ostettaisiin. Mm. Jolla mm. se, niin se eva luku suoraan semmoisena, niin me ei käytetä sitä. vaan tehdään näitä tiettyjä muunnoksia siellä. Ja, näillä niin päädytään siihen, että se tuottaa omistajilleen niin sitä lisäarvoa. Eva-luku itsessään hän on, on että jos on isokokoinen iso kokoinen yhtiö, niin se Eva itsessä on myöskin suuri. Eli me ei voida suoraan sillä Evalla verrata erikokoisia yhtiöitä esimerkiksi keskenään. Eli niin, niin. Silloin, kun me tätä EVAa käytetään tässä meidän niin kuin, ää, osakepoiminnan tukena, niin se on yksi väline siellä. Me, me suhteutetaan siihen yrityksen kokoon sitä EVAa. Me halutaan nähdä, että se EVA myöskin kasvaa siellä koko aika ja yhdistetään sitten sitä tähän, tokei, että onko siellä yhtiöllä niin kestävää kilpailutusta on muuta. Ja siitä me päästään siihen hypoteeseen, että, okei, että tämä niin yhtiö menee oikeaan suuntaan. Ja ennen pitkään, niin kuin myöskin markkinan pitää niin kuin jollain tavalla sitä, niin kuin ottaa tätä mm. kiinni. Mm. Tuo toi oli hyvä pointti, toi, koska Evahan, nyt itsekin vasta muistin tämän, että Evahan on niinku absoluuttinen rahamäärä, se kuvastaa samaa sitä ylituottoa pääoman kustannuksiin nähden, mutta se on absoluuttisessa rahassa, joten Spotifylla se on aina isompi kuin sijoituskästillä, ellei me kasveta yhtä isoksi mm. tavallaan, jos he on voitollisia, niin käytännössä. – Näke, no, teemoiton on käynyt rahoituksen perusteella. – Kyllä. – Siellä on kandia edistetty. Ja tämä on hieno kun Pasi on meillä vieraana, niin tulee nyt kerrattua, koska koulu on käynyt väh, <laughs> jäänyt vähän vähemmälle nyt, mennäänkö me siihen deep value Siellähän niin, niitä seuraava sijoitustrategia, siitä. kyllä. siinä missä HCP Focus, mikä on toinen näistä rahastoista, mitä sä hoidat, niin se on tämä laatusijoittaminen, largecap large cap, kasvu, jenkkifirmat, tai en tiedä, onko se jenkkifirmat, mutta ainakin siellä oli paljon jenkkifirmoja. Mutta sitten teillä on HCP Quant, joka on tämmöinen deep value, kvantitatiivinen sijoitustrategia, rahasta, joka on toinen, mitä sä hoidat. Niin haluatko nyt alkuun vielä antaa sille kontekstia tästä, että mikä tämä sijoitustyyli on? Joo, jos niinku verrataan tätä fokusta ja kvanttia toissa, että se fokus on, jos se niin tiivistää, ne niin on niissä isokokoisissa kasvuyhtiöissä ja kvantti osittaa sen pienissä ja keskisuurissa arvoyhtiöissä. Hmm. Eli käytännössä ne on niinku tämän osakesijoitustyylien aivan eri ääripäissä, varsinkin kun ne vielä molemmat on hyvin keskitetty. Eli se fokuksessa on tällä hetkellä 13 yhtiöä, ja kvantissa on noin 25 yhtiöä, eli ne ottaa molemmat todella voimakkaasti sitä altistusta siellä. Hmm, ja okay. semmoinen korjas pitää vielä kanssa tehdä, että, että se, ne ei ole niin täysin minun hoitamia rahastoja, eli meillä on salkunhoitotiimi, ja hmm. itse olen niin se päävastuullinen siinä, mutta meillä on myöskin niin tukena mulla analyytikko ja sitten on niin salkuhoitajan varaamiehestä sun muuta myöskin meillä. Kyllä, joo, joo. Mä luin sieltä, että te seulotte sijoituskohteita, Algoritmi, joka kuulostaa hirveän hienolta. Eli käytännössä teillä on varmaan niin erilaisia kriteereitä, joiden pohjalta te haluatte, että ne on halvasti arvostettuja. Niin varmasti on suuri salaisuus tämä algoritmi niin kokonaisuudessaan, mutta voiko se paljastaa jotain kriteerejä, mitä te käytätte näiden yhteyden seulamiseen? Voin, si siinä mennään taas hyvin tekniselle tasolle. Ikävä kyllä, pitää varmaan. Tää jälkeen vähän niin avata, että mitä nämä on, mutta Joo, pureskellaan. yksi, mitä siinä käytetään, on tämä kuin Piotroskin F-score, mikä pis pisteyttää, <laughs> <Okay>. <laughs> pisteyttää yhtiöitä binäärisesti Joo. yhdeksän eri kohtaa sieltä, antaen, niin kuin, että jos se täyttää kriteerin, se antaa niin ykkösen, ja jos se ei täytä kriteeriä, se on nolla, ja käytännössä niin lopuksi niin lasketaan yhteen, ja täyspistemäärä on silloin yhdeksän, se täyttää kaikki kriteerit ja, ja nolla, että se ei niin täytä mitään näistä mm. kriteereistä tätä voisi niinku yksinkertaisesti, että on tämmöinen tietyn tavallaan, mitä moni tekee, että he laittaa, että chop, tämä toteutuu yhteen kohdalla tämä ei. tämä on yksi, mitä me siellä käytetään. Sitten me käytetään semmoista kuin Benesin m -score. Ja tämä Benesin m on taas tämmöinen todennäköisyysmalli, joka antaa sinulle jonkunnäköisen arvion siitä, että mahtaako tämä yhtiö väärennellä sitä omaa kirjanpitoaan vaiko ei. Oho, toi, toi on superkiinnostava. Mitä tuolla se voi löytää sitten, että ne väärentää kirjanpitoa? Äh, niin kuin sanoin, tämä on probabilistinen malli, eli tämä ei ole tietenkään, että okei, tämä on sata varma, että tämä väärentelee mm. kirjanpitoa ja tämä ei, vaan se antaa niin siinä mielessä niin kuin sitä enemmän niin kuin ja tunnetta siitä, että okei, että onko se niin kuin todennäköistä, että tässä on jotain takana, että tämä on niin cooking the books tälle yhtälölle vaiko vai ei. Koska ylipäänsä, tämä on kvantitatiivinen sijoitustrategia, eli käytännössä sinne syötetään dataa ja saat dataa ulos, että jos sä annat roska niin roskadataa sisään, niin saat roska niin roskadataa ulos myöskin sieltä. Mm -hmm. Eli Eli tämä niinku, on tavallaan siellä katkaisemassa tämmöisiä, jotka niinku, väärentelevät sitä kirjanpitoa niin, että okei, että se oikeasti hirvittää hyvää tulosta, vaikka he käytännössä teekään, että heillä on vain tyhjät hallit siellä Kiinassa tai, tai jotain muuta vastaavaa. Mm. Onko tämä oikeasti niin yleistä, että toi on tavallaan, mä en ole ikin kuullut, että kukaan käyttää sellaista mittaria oikeasti, että niin väärentääkö joku kirjanpitoa, niin onko se jotenkin yleistä? Mä en osaa sanoa, kuinka yleistä se on mutta me ollaan sitä käytetty hmm. niin kuin alusta alkaen eli toistakymmentä vuotta. Onko jotain havaintoja, havaintoja että Apple on kauheat, tota, että ne käyttää aina tällaisia kikkailuja, että nyt niiden ebitti näyttää tuplasti isommalta tai jotain tällaisia, mitä sä voit nyt liikkaa tänne, että joku tota, yhtiö tekee. Öö, no, yksi niin kuin klassinen esimerkki tässä Benessistä on tuo Enroni, että Benessin se Benes, esimerkiksi se niinku flagas sitä Enronia, oliko se tyyliin pari vuotta ennen kuin se niinku paljastui ihan täysin niinku huijaukseksi koko yhtiö. Okay. Et mm -hmm. Se on niinku yksi esimerkki, semmoinen hyvin tunnettu esimerkki siitä Benesistä. Mitä ne käytännön tasolla siellä teki? Pystyykö tota avaamaan? Joo, siellä katsotaan esimerkiksi, tota, ja kuinka tiuha esimerkiksi se inventaari, inventaari kääntyy siellä ympäri. Inventaari on yksi, mitä se kattoo. Sitten kanssa niin sales niin, mm. että se katsoo niin tuolta, että onko joku off the charts niin sanotusti. Ja silloin se, siellä on tietyt painotukset niille eri parametreille, jolloin se alkaa sitten niin että tässä niin voisi olla jotain. Ja sitä voi käyttää niin yksityisiä, että esimerkiksi nimottiin, että okei, että tämä niin liputtaa, että mä haluankin tutkia tätä yhteyttä tarkemmin, että onko niin kuin syytä huolestua vai mm. ei. Joo. Yeah. Mutta siinä on toki sekin, että kun yhtiöthän voi niinku paljon niinku lakasta tuonne matolle. Niin, tämä oli sellainen keissi, huomasi, että te eka huomasitte se ja sitten se vielä niinku tuli julkiseen tietoon vai... vai tota. Enronihan on, niin vanha tapa, että silloinhan on niinku ollut vielä tätä rahastoa olemassa. Siis tämä, okay. malli oli kyllä niinku olemassa. Onko ollut mitään tuollaista, että olette itse huomannut, että onko edes tullut joku uutinen, että tämä yhtiö on väärentänyt kirjanpitoa? Ei ole tullut sellaista keissiä ne, mitä meillä tässä strategiassa sillä veneissillä flaggaa, niin mä ohitan ne. Eli niin, niitä okay. yhtiöitä ei sinne salkkuun tule. Ainoastaan semmosi jolla on niin kuin normaalilla tasolla tai hyvällä tasolla tämä Benessin score. Mutta ei ole paljastunut, että sitten ne, mitä te olette ohittanut, ne liputetut, te varmaan näette, että nämä yhtiöt on liputettu, niin että niitä ei ole sitten tullut julkiseen tietoon vai uutisiin, että et tällainen yhtiö on väärentänyt Täytyy sanoa, että kun niitä on ollut niin satoja ja niin. satoja, että mulle ei ole tiedäkö, jäänyt mieleen. Joo, ja totta. sitten kun tämä on kansainvälinen strategia, että siellä on niin kuin, tällä hetkellä meillä ei ole enää Kiinassa sijoituksia, se on niin rajattu ulos, että monet ollut niistä niin kiinalaisia yhtiöitä tai muualla Aasiassa tai pitkin poikin maailmaa, että niistä ei tiedäkö välttämättä edes. Ja sitten kun on myöskin pieniä keskisuuria yhtiöitä, että mm. en mä lue jotain taaveenelaista, äri tota, niin kauppalehteen, että, että siellä olisi ollut joku uutinen, että nehän menee niin ihan ohitta, jos sieltä joku olisi flagännykki, tai siis Joo. Niin olisi, olisi, jäänyt kiinni. Joo. Mutta mä olen aivan varma, että siellä sellaisia niin semmoisia tapauksia olisi kyllä vuosi aikana ollut. Onko tässä äh, algoritmissa tai muita tämmöisiä kiinnostavia metrikoita, mitä sä et vielä maininnut? Äh, momentumi. Käytetään myöskin, eli me yhdistetään sitä arvosijoittamista myöskin momentumiin ja Momentumin hyödyntäminen on oikeastaan tärkein syy, minkä takia se kiertonopeus on kohtuu korkea siinä rahastossa. Ja mä käytän kuuden kuukauden Momentumille, eli katsotaan tätä yhtiön kurssikehitystä edelliseltä kuudelta mm. kuukaudelta, osingot mukaan luettuna, ja idea on siinä se, että kun on arvoyhtiö, niin yleensä ne on niinku arvostettu matalalle, ja se yleensä tarkoittaa myöskin, että siellä on jotain ongelmia taustalla. Siellä on yleensä joku syy, miksi ne on arvostettu niin matalalle mm. kuin ne on. Ja mä salkuhoitajana haluan nähdä, että se kurssi on myöskin lähtenyt niin oikaisemaan ylöspäin. Eli. Eli se on niin kuin korjaamassa sitä tilannetta. Mua ei kiinnosta välttämättä poimia tai yrittää poimia niin aivan niin kuin sieltä pohjalta tai, tai näin. Et mä mm. haluan nähdä, että okei, se on lähtenyt jo kääntymään nousua. Ja silloin monesti siellä on joku katalyytti, että mm. miksi tämä yhtiö nyt sitten niin kuin jatkaa nousua. Ja Momentuminhan on todettu, että tai ylipäänsä osakekursseilla on todettu, että ne on tämmöinen tendenssi, että ne jatkaa lyhyellä aikavälillä sen samaan suuntaan kuin mitä on ollut niin kuin vähän aikaa niin kuin takaperin. Mm. Niin tähän momentumin idea on, eli jos sä niinku ostat sellaista yhtiötä, jolla on niinku momentumi ylöspäin, niin se on todennäköisempää, että se jatkaa ylöspäin menemistään kuin tulee alaspäin. Mutta momentumin tämä käviit on siinä se, että jossain niin kuin pidemmällä aikavälillä ne yleensä niin kuin normalisoituu, ne tippuu sitten rajummin alaspäin. Ja. Senkin takia niin me pääsääntöisesti ollaan vain puoli vuotta aina per yhtiö, jotta me saadaan niin kuin se momentumin hyödynnettyä ja sitten vaihdetaan se toiseen yhtiöön siellä mm. salku sisällä. Jos arvosijoittaminenhan on periaatteessa, niin kuin periaatteessa sä poimit just sen yhtiön, joka on arvostettu liian matalaksi suhteessa potentiaalista, tulee se katalyytti, arvostus nousee. Periaatteessa tämä strategiahan on sellainen, että sun pitää myös pystyä luopumaan niistä osakkeista, jotka on ikään kuin ottanut se harppauksen arvostuskertoimessa, ellei ne sitten muovaudu laatuyhtiöiksi pidemmällä juoksulla. Ja sitten tämä sama momentum on myös sellainen, että momentumilkin on niinku tietynlainen päätepiste, niin miten te sit irtaannutte näistä, että onko tässä aktiivisempaa myyntiä tämän kvantitatiivisen salkun puolella? On, siis me kirjataan, että pääsääntössä me ollaan sen puoli vuotta siinä yhtiössä kiinni ja sitten katsotaan se tilanne sen puolen vuoden jälkeen, että täyttääkö se edelleenkin ne sijoituskriteerit vai ei. Ja noin 90 prosenttia tapauksessa ei enää, enää täyty, jolloin se vaihtuu uuteen yhtiöön. Mutta sitten meillä on osa semmoisia, jotka jatkaa niinku vielä pidempään. Ja varmaan niinku semmoiset, mitkä ovat olleet pisimpään, niin ovat olleet niinku lähemmäs jotain kahta vuotta siellä mm. salkussa, että yleensä se on se, se, puolen vuoden jälkeen se vaihtuu Joo. se yhtiö. Et se on osa sitä strategiaa, kun se on täysin kvantitatiivinen, systemaattinen strategia, Eli siinä ei tule salkuhoitajan sitä kvalitatiivista arviointia siihen, että okei, okay, että nyt tämän yhtiön liiketoiminta on kääntymässä huonompaa ja siksi myisin, vaan se, että okei, okay, nyt se päivämäärä tuli eteen ja nyt se laitetaan vihalle. Mm, kyllä. Minkä takia te lähditte soveltaa tätä kvantitatiivista tämmöistä matemaattista tapaa sijoittaa nimenomaan tämmöisiin niin pk-arvoyhtiöihin? No yksi on se, että pk-yhtiöiden niin lukumäärä, niin sehän on huikaisema. Siis, siis suurin osa listatuista osakkeista on nimenomaan pieniä ja keskisuuria yhtiöitä, eli niitä on lukumääräisesti palkkaan. Mm. Siellä on, se niin kuin soveltuu numeroiden krantsaamiseen oikein hyvin. Siellä on myöskin huomattavasti paljon vähemmän kilpailua, kuin näiden isokokosten yhtiöiden kohdalla, jossa siellä voi olla niin kuin todella moni analyytikko, joka niitä käy lävitte, mm. jolloin niin, se kilpailu on siellä pienempää, voi olla, että niin yhtäkään analyytikko esimerkiksi siellä seuraa yhtiötä, niin se soveltuu tämmöiseen, tämmöiseen strategian hyödyntämiseen niin kuin kaikkein parhaiten. Ja on sitten niin kuin näitä muitakin tutkimuksia, että että nimenomaan täältä pienten ja keskisuurten yhtiöiden osalta, että nimenomaan siellä nämä kvantitatiiviset menetelmät toimii paremmin, että mennään pelkästään vain ne arvostuskertoimien perusteella, mutta yleensä sun pitää ottaa riittävästi sitä, sitä hajautusta, jotta saat saan valaan sen altistuksen sille tietylle, mitä haet takaa, ja meidän tapauksessa on, että me halutaan sitä altistusta nimenomaan sille arvolle, ja mä tarkoitan tässä nimenomaan sitä deep-välytä. Jos katsotaan niitä kvantin kertoimia, niin siellä ne on, ne on todella, todella, niin alaspoljettuja ne yhtiöt, ja toisaalta ne pitää olla myöskin niitä pieniä ja keskisuuria yhtiöitä, joilla me saadaan se voimakas altistus sekä sille arvofaktorille, että myöskin sitten tälle kokofaktorille siellä. Ja ne on molemmat tullut niin toimivia tota, akateemisia faktoreita. Toki nyt tässä on vaan se, että viimeiset toissa yli kymmenen vuotta niin markkinat on suosinut nimenomaan kasvuyhtiöitä mm -hmm. ja isokokoisia yhtiöitä, Ja siinä näkyy se, että tämä fokus on mennyt äärimmäisen hyvin. Ja samasta syystä taas että tämä kvantti on mennyt no, varsin heikosti, että sit, markkina ei ole suosinut tämmöistä tyyliä. Mulla mm. tuota, oli joku kysymys liittyen tähän. Niin, teillä on vielä silleen niin kuin... Äh, onko se minkä pal kuinka paljon teillä on varallisuutta hallinnoitavissa? Voiko, se, voiko se niinku puhua? Meillä on kokonaisuudessa noin, noin 50 miljoonaa euroa niin. hallinnoitava varallisuus. Et jos se nousisi vaikka 50 miljardiin, Öö, niin kuinka paljon tämmöisen rahaston ylläpitäminen vaikeutuisi, koska sittenhän ne niin likviditeettiongelmat syntyy, kun ne sijoitettavat summat niin kasvaa näihin pieniin yhtiöihin. onko tämmöistä mahdollista tehdä, niin kuin, jos sulla on paljon, tai no toi on paljon, mutta niin vielä tästä paljon enemmän hallinnoitavaa varallisuutta? Jos puhutaan vaikka just tuommoisista luvuista, mitä sanoit, niin ei. tuommoinen mm. strategia ei toimi mitenkään sillä varallisuudella. Että, äh, salkuhoitajana sen kyllä näkee, Hyvinkin nopeasti, että jos pääoma alkaa tulee sisään, plus se myöskin fandin arvo nousee, eli se hoidettavuuden määrä siinä samalla turpoo, että kuinka hankalaksi se tulee. Eli siinä on tiettyjä asioita, mitä pystyy tekemään tiettyyn rajan asti. Eli käytännössä voi ottaa vaikka sitä hajautusta pikkasen lisää, voit siirtyä. Ää, pikkasen tota, kokosi yhtiöihin, jolloin se niin likviditeetti on korkeampi, mutta jossain vaiheessa tulee se rajat toissaan vastaan, että tämän enempää tämä strategia ei kanna, koska se on niissä pienissä ja keskisuurissa arvoyhtiöissä. Minä itse aikanaan arvioin, että se voisi olla niin jossain tyyliin sadan millin tietämällä tämmöiselle strategialle, mm. mitä tällä tavalla ajettuna se voisi kantaa, okay. mutta siitä ollaan vielä niin kuin varsin, varsin kaukana kyllä, mutta mut oikea pointti, että jos on mm. paljon sitä hallinnoitavan varallisuutta, niin tämmöistä strategiaa ei pysty toteuttamaan. Tuo on vähän nurinkurinen bisnesmalli, siis varahoitohan on loistavaa liiketoimintaa, mutta tavallaan osa siitä liiketoiminnasta, tavallaan niistä strategioista ja hyvin tuottoi vähän niin kuin katoaa, kun se liiketoiminta kukoistaa, eli sulle tulee enemmän hoidettavaa varallisuutta, niin se on jännä, että se toimii vähän tuolla ehkä nurinkuristisesti niin osassa strategioista. No tätähän on nähty muutenkin erilaisten rahasten osalta, eli jos kun rahasto on, on tuottanut hyvin ja sitten niinku monesti sijoittajat juoksee sen menneen jo toteutuneen tuoton perässä, eli mm. ne parhaiten tuottaneet rahastot yleensä myöskin kerää sitä pääomaa eniten. Ja siitä on akateemista evidenssiä kyllä olemassa, että yleensä se niinku indikoi sit sitä, että välttämättä se tuleva kehitys ei enää mm. olekaan yhtä hyvää. Ja se johtuu just tätä, että kun se hallinnoitava varallisuus kasvaa niin suureksi, sitten se onkin vaikeampaa. Toki se riippuu niin paljon myöskin just siitä strategiasta, mitä siellä toteutetaan. Eli fokuksen osalta niin sehän kantaa sitä pääomaa paljon enempi, koska ne yhtiöt on niin luokassa jopa siellä, niin mm. kuin sitten taas tämä kvantti, mikä on niissä pienissä ja keskisuurissa yhtiöissä. Mm. – Kyllä. – Pitäisikö tähän loppuun vielä, onko sinulla tästä kvantista joku kysymys? – Ei ole enää kvantista. No – Sellainen, niin kuin, että, että fokus ja kvant, nyt me ollaan käyty kaksi ihan niin kuin hyvin erilaista, sijoitustrategiaa ja kun sä oot niin molemmissa, niin vielä jos kitäyttää vähän niin kuin erot ja jos joku miettisi vaikka näihin sijoittamista, niin onko sulla riskeihin tai tuotto jotain sellaista kiteytystä, että miten nämä vielä eroavat toisistaan niin kuin prosessien ulkopuolelta? Tarkoitan niin kuin eteenpäin katsoen vai? Niin, niin ehkä se, että onko jompikumpi sun mielestä riskisempi, onko jompikumpi potentiaalisempi tuottojen näkökulmasta vielä tällainen kiteytys? No selvästi riskisempi on se fokus meillä ihan siis perinteisen riskimetriikankin kautta, eli volatiliteetin, koska siinä on vielä vähemmän niitä yhtiöitä kuin, kuin kvantissa. Niin, niin se, joo, se heiluu enemmän mm. ylös ja alas ja toisaalta, että, että kun ne perinteiset kertoimet on viritetty niille korkeammaksi, niin, niin siinä myös se on riskisempi. Toisaalta sitten taas niin, no, volatiliteetti myöskin rankaisee siitä että niin nouset voimakkaasti eli viime vuonna yli 60 tuottanut tänä vuonna 30 eli ei pelkästään niin downsidea vaan että, että eli riskisempi on, on kyllä niin kuin fokus kuin kvantti mutta ne sopii eri tilanteisiin ja eri markkinoihin. Yeah. eli meidän tapauksessa niin se jää niin se loppuasiakkaan päätettäväksi että minkälaista tulevaisuutta hän niin kuin odottaa esimerkiksi. Eli nähdäänkö esimerkiksi arvosijoittamisen revanssi tulevaisuudessa vai ei. Ja vaikuttaako miten niin tämän nykyinen korkotilanne siihen, että, että miten, minkä tyyppiset yhtiöt menee, voiko niin tuottaa paremmin kuin arvosijoittaminen myöskin seuraavat 10 vuotta vai ei. Että mm. Monesti meidän asiakkaille me suositellaan ottaa niin molempiin niistä rahastoista ja sitten niin painottaa niitä sen oman näkemyksen mukaan. Joo. Yeah. Hypätään vikaan aiheeseen, joka on hyvin erilainen, mutta kiinnostava ja sulla on tästä uniikkinen kokulma, eli Suomi vs. Viro. Tämmöinen paikalliskamppailu. Ei nyt ehkä me spekuloitiin ruuat ja muut, mutta niin, ja totta, ja on niin kuin Joo. Sä mainitsit tuosta, että Viro on tämmöinen dynaaminen maa, se on kehittynyt kovasti. Niin miten Virossa asiat tehdään eri tavalla kuin Suomessa? No yksi on tietenkin se, että se on täysin digitaalinen maa käytännössä jokainen, joka siellä asuu, niin on, on hankittava tämä, niin kuin, tämmöinen ID-kortti, ja käytännössä sen kautta niin aukeaa pääsy kaikkiin niihin järjestelmiin, mitä virossa on, että täytyy oh, sitten tuon ton verotiedot sinne tai, tai ilmoitassa uuden osoitteen tai, tai, tai mitä tahansa pankeista sun muista lähtien, ne kaikki pyörii käytännössä sen ID-kortin ympärillä, eli hmm. se on se on niin kuin yksi. Vähän hukkasin tuon sun kysymykseen. Niin, että mitä Viro tekee niin kuin eri tavalla kuin Suomi? Vaikuttaa, että Virolle menee ainakin talouden näkökulmasta aika paljon paremmin kuin Suomella. Viro on ensinnäkin se on, se on pieni maa, mikä on siinä mielessä esimerkiksi iso etu, että pystyy tekemään päätöksiä nopeasti, hmm. mihin niin se taas tuntuu, että Suomessa ei nykypäivänä kyetä. Eli vähän ah, tulee huonoja vastauksia. Mä en ole itse tyytyväinen näin. <kielikä> ei, ei, ei. Tämä <kielikä> on, tosi hyvä. Nämä tota, on tosi unikein näkökulmia. Mitäs ve niin verotus siis? Sitten mä muistan vaan, että puhuttiin ainakin, oliko Sarasvuojarinkaa pari vuotta sitten. Mutta joo, Virossahan niin. niinku toi nimenomaan yritystoiminta ja muu, vaikka teillä nyt on toi Helsinki Capital Bar. Ei kun niin, teilläkin taitaa olla Virossa. Kuin, ku hetkinen, sä puhuit Henkkohtverotuksesta, yep. jostain, joo, se on Virossa, niin tota, verotuksellisesti ehkä sekä niin kuin henkkoht, mutta se yrityspuoli, niin onko ne parempia malleja siellä niin kuin talouden kannalta? No mun mielestä tämä, miten Virossa yrityksiä verotetaan, on, on parempi kuin miten meillä Suomessa, eli nykyisellään Virossa, niin jos sä jätät sen pääomaisen yhtiön sisään, niin se on verovapaata, sitä mm -hmm. ei veroteta. Tai ainoastaan, jos sä nostat sieltä osinkona sitä ulos, niin siinä vaiheessa maksat osinkoveron, tai jos sitten nostat palkkana ulos, niin siinä vaiheessa verotetaan. Joo. Eli se tukee sitä, että sä voit kasvaa voimakkaammin kuin jos kuin niinku esimerkiksi Suomeen. Toki nyt tällä hetkellä siellä niinku on pinnalla keskustelu siitä, että pitäisikö jonkunnäköinen yritysvero ottaa, ottaa siellä käyttöön mutta okay. tällä hetkellä sitä ei ole, ei ole vielä. Joo. Eli vähän, siis musta tuntuu, että onkohan Suomellakin ollut sit samanlainen trendi, että tavallaan, aluksi ollaan pieniä dynamisia, kasvataan kovaa, sitten kun alkaa mennä hyvin hommat, niin sitten sieltä tulee silleen, että pitäisi aloittaa verrattaa vähän enemmän, ja sitten 50 vuotta eteenpäin kaikki on silleen, että niinku täällä on ihan paska tehdä yrittämistä ja kaikkea tämmöistä. Joo, ja virus on myöskin tämä e-residentti, asia mm. on mielenkiintoinen, että sehän tuo valtion kassaan verotuloja, vaikka ei niinku kukaan siellä rasita sitä kyseistä maata, eli asu siellä tai, tai näin. Eli ei edes, niin voi, voi perustaa yrityksiä viroa ja niitä sitten kun siitä yritystoiminnasta niin nostetaan vaikka osinkoja ulos, niin, niin pitää maahan verot maksaa, eli se on mun mielestä aika, nerokasta, että Okei, eli henkilöitä, tavallaan... jotka ei asu maassa, niin maksaa sinne kuitenkin veroja. Muistaakseni, että e järjestelmä on kerryttänyt satoja miljoonia veroon. Eli siis onko idea se, että, että sä voit ulkomaalaisena perustaa niin Viroon tänne e-residentin kautta sen firman, niin sitten tavallaan Viro hyötyisi sitä tavallaan niinku tavallaan verotuloilla, mutta ei tavallaan sitten mitään kustannuksia? No, no, näin, miten näin se toimii? Se vois, näin se voisi tiivistää. Toki siinä on sitten niinku että voi olla, että sä tarvitset esimerkiksi kirjanpitäjää sieltä ja, tai, tai niin, jotain kyllä. muuta edustusta siellä ja näin. No, nerokasta. Suorastaan nerokasta. Miksi ei Suomessa tehdä tolla tavalla? No, mä luulen, että se johtuu just siitä, että mikä se meidän nykyinen tota verojärjestelmä on. Eli sehän ei oikein suosittele tällaista, että miten sä oot houkuteltu Suomen verotuksella välttämättä niitä yrityksiä versus tota, niin Viro, jossa... Niinku... Mm. Sitä, sitä, ei veroteta sitten siellä. Ehkä täällä pitäisi mennä, pitää odottaa, että menee tarpeeksi huonosti, jotta sitten voidaan olla silleen, no niin, fuck it, nyt te tehdään näitä, pudotetaan verot ja tehdään tämä ja otetaan viisi vuotta ja sitten tänne tulee kaikki yritykset. Ja kun joillakin maillahan on käynyt näin, että on mennyt tarpeeksi huonosti, sitten on ollut täydellinen reformi ja se on alkanut mennä hirveän hyvin, niin pitää aluksi vajota sinne pohjalle ja sitten sieltä voi vasta ponnistaa ylös. Näin se tuntuu olevan, että, että muutosten tekeminen on niin vaikeaa, että ainoastaan sitten, kun on ajettu ihan täysin seinään, niin sitten pystytään niinku rauniosta rakentamaan täysin mm. niinku scratchista uusia. Argentina on nyt varmaan aika hyvä esimerkki että mm. tällä hetkellä. Eli hallituksille nyt vaan vinkki, että tehkää huonoja päätöksiä ja ajakaa Suomi ihan raunioiksi, niin sitten me voidaan rakentaa se uudestaan. Nyt ollaan semmoisessa... Niin Vähän huonossa, mutta kuitenkin tyytyväisessä tilassa, niin se ei oikeastaan ruoki semmoista niin kuin kehittymistä ja innovaatioita. Voiko mennä nyt vaan kuuntelemaan Next story, Voit. Mä oon ihan loppu. Joo, kiitos. Oho, tota en osannut odottaakaan. Kyseessä on siis mainos. Next Story. Tässä kohtaa yleensä on aika kysyä, että kuunteletko sinä edes audiokirjoja rakas ystäväni siellä kameran toisella puolella, mutta minä tiedän vastauksen, että kyllähän sinä kuuntelet, koska sinä olet sivistynyt itseäsi kehittävä ihminen, joka, joka pyrkii käyttämään vapaa-aikaa järkevästi ja viemään itseään eteenpäin ihmisen, joka on tosi tärkeä asia. jos sä kuitenkaan et jostain syystä ole vielä päässyt näiden pariin, niin ei huolta. Minulla on sinulle, minulla on, minulla on sinulle tota, ratkaisu. Eli meillä on Nextorin 45 päivää ilmaiseksi. Mikä se on? Koodi. Joo. Ja Tämä on loistava diili, koska se on noin puolitoista kuukautta ilmaista, laadukasta audiokirjasisältöä. Haluat ottaa tämän diilin. Ja anteeksi, mutta unohtui vielä kertoa, että se on linkki ja se on kuvauksessa. Jos sinulla ei ole sitä, pyydän klikkaamaan. Se on ennen kaikkea investointi itseesi. Siinä menee vain kaksi sekuntia. Voit laittaa tämän pauselle. Ei tarvitse stressaantua. Mene, mene tekemään se. Moi moi. Joo, äh, mä vaan jotain tilastoja, mitä sä olit itse, itse, asiassa viittailun, niin Virossa palkka kasvua vuoden takaa 7,2 prosenttia. Onko se sitten niin ku, kvartaali vuoden takaisesta? Ja sitten palkkakuilu otetaan kiinni Suomen nähden. Ja Viron valtion kirjan kysyntä, oliko se nelinkertaistunut vai että se oli neljä kertaa ylimerkattu, miten se et toimiikaan, mutta et ihan hyvin silleen, niin kertaa, lukuja kertoo, että hommat, hommat kyllä vaikuttaa suivan aika hyvin. Joo, kyllä siellä niinku... Toissa Virossa on inflaatio ollut viimeiset vuodet todella korkea. Toki osa tulee siitä, että maa on kehittynyt myöskin voimakkaasti, niin kaikki hinnat nousee sun muuta vastaavaa. Monella sijoittajalla on itse ollut ongelma se, että miten he voisivat saada inflaatiota korkeampaa tuottoa jostakin. Okay. Tässä kun inflaatio oli vielä niin kuin Suomessakin koholla. Ne virossa mentiin yli 20 prosentin vuositahtia inflaatio. Pahimmillaan taisi noin 25 prosenttia Niin kyllä siinä saa jo niin miettiä, että mitä ihmeessä saa niin kuin pidettyä reaalisesti tota, sijoitukset tavallaan mm. nollilla, että mistä mm. sä vedät jotain 25 prosentin tuottoa välttämättä. Kyllä, dogecoinista tai jostain. <laughs> mm. Mutta se on kyllä johtanut myös osittain siihen, että mä uskon, että virolaiset sijoittajat on riskihakuisempia kuin mitä esimerkiksi suomalaiset sijoittajat. Mm. Joo. Onko meillä jäljellä klassikko kysymäri? On. Mikä se on? Se on aina jäljellä. Kyllä. Mielipide, Pasi, kryptovaluutoista. <laughs> Ai, oi oi, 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 Itse en käytä. En ole huomannut, että tarvitsisi käyttää missään. Olet Oletko sijoittanut? <laughs> en ole sijoittanut myöskään. Mutta olen sanonut monta kertaa kyllä tätä tota kuittailu niin tyylin kymmenen vuoden takaa, kun jotkut ensimmäisen kerran mainon, että passi, että nyt sinun pitäisi laittaa ja silloin niin kun Bitcoin oli jossain, joissain sadoissa pyöri silloin, mm. uh -huh. niin on, on kyllä heiltä kuullut moneen otteeseen. että ai, ai, ai. <laughs> ja näin. Mutta niin, mitään kassavirtaa ei, ei ole. Että mä en osaa sanoa, onko se lintu hmm. vai kala oikeastaan. Mulla, se on edelleenkin niin hankala, että mä oon niin kuin pysynyt ulkona siitä. Aika se varmaan näyttää. Mullekin joka kerta tämä kysytään ja aina tulee erilaisia vastauksia. Joka viikko mä oon vaan enemmän kujalla siitä, että onko se lintu vai kala. En mäkään tiedä vielä. En mäkään. Hei kuka, älkää väittäkö, että tekää. Niin, täälaiset. totta, älkää väittäkö. <laughs> mutta... Ei, kyllähän jotkut siitä enemmän tietää, mutta on se silti. Mm. Väittäisin, että valehtelee joku, jos tietää nyt tasan tarkkaan, että mihin tämä tulee menemään. Yep. Mutta pasi, iso kiitos, että tulit sieltä selkeästi. Tämä oli mahtava. Tosi, tosi kiinnostava juttu. Kattava setti, kiitos Kyllä. paljon. Joo, kiitos Kevin, kiitos Teemu. Ja nyt on sun aika mainostaa, mitä meidän yleisön pitää tietää sinusta ja HCPstä ja niin päin pois. No. Missä voi seurata? No ensinnäkin menkää sinne HCPn kotisivulle www.hcp.fi ja tilatkaa sieltä meidän tota, sijoittajakirje esimerkiksi. Sieltä voitte lukea myöskin blogia, ja Twitteristä, Handle on Pasi Havia. sieltä löytyy myöskin. HCP on oma YouTube-kanava, sinne laitetaan tavaraa tulemaan ja näin, niitä kaikki seuraamalla niin pysy kärryillä. No niin. Ottakaa haltuun. Ja, ja, ottakaa haltuun myös meidän linkin kuvauksesta Nextorin ilmainen kuuntelujakso. Hyvä Teemu. Koska me olemme hyvin hämmentyneitä, jos teillä ei vieläkään ole Nextoria hallussa. Sieltä saa opettavaisia kirjoja ja vähemmän opettavaisia kirjoja myös haltuun. Juuri näin. Ilmaiseksi. Nyt. Ja lisää ilmaisia uutisia loppuun. Tilatkaa meidän kanava. Se on ilmaista. Se on hyvä sijoitus itseenne. Ei muuta. Iso kiitos rakkaat kuuntelijat ja katsojat ja nähdään toivottavasti ensi viikolla. Moikka moi!